Salam, shalom ja rauhaa Israelista. Tervetuloa mukaan tähän Israel-elämään sarjaan. Tänään ollaan Akkossa. Akko on pohjoispuolta Haifan kaupunkia. Tosi tärkeä merikaupunki. Ollaan nyt vanhassa kaupungissa ja mennään tutustumaan näihin historiallisiin paikkoihin. Tulkaa mukaan tähän upeaan reissuun ja mennään nauttimaan yhdessä. Kaanaanilaiset perustivat Akon kaupunki, josta he tekivät tärkeä ostoskeskus. Ja Akon nimi tarkoittaa kuuma hiekka. Vaher el-Omar rakensi Akon vanhat muurit vuonna 1750. Muurin pituus on noin 500 metriä pohjoispuolta ja 300 metriä länteen. Muurin korkeat seinät on noin 8 metriä. Muurin leveys on noin metri. Muurissa on 2 isoa porttia. Vuonna 1799 Akon muurit seisovat vahvana Napoleonin hyökkäyksiä vastaan, ja hän ei pystynyt valloittaa kaupunkia ja veti armeijansa pois. Akkon linna, joka on tunnettu myös Akkon vankila. Ahmad Pasha al-Jazzar rakensi tämän linnan. Akon vankila oli keskusvankila ja oli suurin vankila koko alueelle. Sen jälkeen tämä vankila tai osa siitä oli käytetty mielisairaalaan. Alakerrassa on vankilan sali tai halli. Siinä on nytten vanhanaikaisia keramiikkaa ja kiviesineitä. Nämä esineet oli käytössä vankilassa ja sairaalassa.
ja vankilan sisäpiha. Akon hieno geograafinen paikka teki siitä tärkeä kaupunki ja pääreitti matkailijoille. Ja linnan kirkko. Pyhän Johanneksen kirkko, joka on eteläpuolta tätä linnaa. Alakerrassa munkit rukoilivat Jeesukselle. Rukoilkaa tämän kaupungin puolesta. Rukoilkaa Israelin puolesta, arabit, juutalaiset ja kaikki ihmiset, jotka asuvat tällä alueella, että he löytävät tie, totuus ja elämä, että he löytävät Jeesuksen ja saavat häneltä ikuisen rauhan. Jatkamme matkaa Akon vanhaan kaupunkiin ja torin kautta. Täällä on paljon nähtävää, värikästä, paljon ihmisiä, paljon historiaa. Ja saksalainen tunneli. Nykyään Akko jakantuu vanhaksi kaupungiksi ja uudeksi. Pohjoispuoli Akkoa kuuluu vanhaan kaupunkiin. Akko on tosi tärkeä ja historiallinen paikka. Arabit ja juutalaiset asuvat keskenään sovussa. Ennen vuosi 1948 Akossa asui arabimuslimi enemmistö. Vuonna 2006 Akossa asuu noin 46 000 asukasta. 17 000 niistä on arabi-palestiinalaisia, jotka olevat noin 35% asukaslukumäärästä. Rukoilkaa tämän kaupungin puolesta ja näiden asukkaiden puolesta. Vanha fransiskaanikirkko ja sen punainen korkea kellotorni. Tämä paikka on sekä kirkko ja fransiskaaniluostari.
Akko on mainittu Vanhassa testamentissa ja Uudessa testamentissa apostolien tekoissa, kun Paavali meni Akkoon. Kellotorni, joka on Khan el-Umdan. Ja Akkon vanha kalasatama. Täällä on tosi värikästä ja mukavaa. Akossa voi löytää valkoinen tori, Pääsän kylpylä, Khan el-Umdan, Akon linna ja vanha vankila, Akon muurit, saksalainen tunneli ja Jazzar-moskeja. Meidän päivä päättyy tänään Akkosta. Oli tosi mielenkiintoinen reissu. Toivon, että nautitte kanssani ja nyt matkalla kotiin nautin tästä upeasta aurinkon laskusta. Jumala siunatkoon teitä ja näkemiin.